No onkos tullut kesä näin talven keskelle? Ja avataankos lukku videokansalle? Juhuu! Se on videokalenterin luukku numero 10 ja minä olen videopukki, joka täältä videotunturilta unboxailee teille näitä luukkuja auki. Ja jokaisen luukun takana on eräs katsojan lahjoittama videofilmi sitten ja niistä sitten koitan aina keksiä jotain juttua. Hei, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä kanava tilaukseen, jos tykkäät videokalenterista. Sitten viime jaksossa tuli tämmönen Peter Jacksonin tuottama Mortal Engines-filmi, jota en todellakaan ole nähnyt, ja tämä haiskahtaa oikein pähkinäiselle joulupaskalle sitten, ja ehkä joskus joku kerta katselen tämän ja koitan sitten miettiä, tulisiko tästä, vittu tää parta, mä oon nauhoittanut näitä 10 jaksoa peräkkäin, tää parta alkaa todellakin kutittaa ja hikoiluttaa siihen malliin, niin ehkä mä voin välillä olla tällä laillakin kyllä tässä niinku, perkele, pukki on se, voi ilman partaakin perkele olla. Niin, mietin sitä, että josko tämä meni sitten paskasaavitus filmiksi sitten, mutta katsotaan sitä myöhemmin. Nyt puhutaan seuraavasta luukusta, joka on tietysti 9 jälkeen tulee yleensä luku numero 10 ja kuinka ollakaan, tämäkin näyttää olevan Blu-ray-levy, kuinka ollakaan niin, että on näin hienoja Videospace-kanavan katsoja, joka lahjoittelee tosta vaan niinku pukille tämmösiä erilaisia videoaarteita ja näitähän sitten saattaa löytyä myöhemmin erilaisista videoarvonnoista, jota aina live-lähetyksissäni sitten pidän, mutta katsotaan se mikä tässä luukossa sitten, onko herkkua vai paskaa vai mitä löytyy sitten täältä kyllä niinku, en tiedä mikä tämä on, mutta hei, en oo ikinä nähnyt tätä leffaa ja haluaisin kyllä nähdä tämän elokuvan kyllä, että niin tämähän menee muuten katseluun kyllä, että vai hetkinen, olinkos mä muuten, hei, olinkos mä katsomassa tää, kun tää oli pienessä ei, mä näin sen elokuvan sen, okei, mä nyt hötkyilen asioiden edelle, luetaas tästä nyt ensin takakansi teksti. Den Oscar Belonte Visionnaire Regisseur, voi vittu, himmärehemmäre paskat tekstiä luin sen, mutta nyt luetaan suomen kielellä tekstityt. Oscar-palkittu visionäärin Jordan Peelen uusi ainutlaatuinen kauhuelokuva. Elokuvaa tähdittää Oscar-voittaja Ligita Nyzinge ja Winston Duke, joiden rakastettava amerikkalainen perhe joutuu kohtaamaan pelottavia ja outoja vastustajia. Omat kaksoisolennot. En muuten ole nähnyt. Siis mä sekoitin siihen Jordan Peelen siihen toiseen elokuvaan sen. Oliko se se, missä se musta poika menee valkoisen perheen vieraaksi sitten ja sitten mikähän se on? Oliko se Tem tai jotain semmoista, missä se joutuu pakeneen sieltä talosta, missä sitten pidetään tämmöistä uudenlaista orjuutta harjoitetaan sitten valkoisten toimista näitä mustia sällejä vastaan. Se oli ihan hyvä. Ei nyt mikään mun mielestä mikään kauhuklassikko, mutta kuitenkin ihan asiallinen filmi. Ja tätä on kyllä miettinyt, että pitäisi katsella tää, missä on näitä kaksoisolentoja. Siis jotenkin se ajatus siitä, että niinku näkisi kaksoisolennon, niin kuin ihan samannäköinen. Ja sitten niinku tuijottaisi sillä, niin jotenkin se on sillä lailla niinku karmiva ajatus tasolla kyllä, joo. Mutta sinänsä nyt en pysty siis kauhean tarkkaa arvio tästäkään filmistä antamaan, kun se en ole sitä nähnyt, mutta hei, hieno lahjoitus kyllä. Mä jossain vaiheessa tsiigailen tämän sitku kerkeä ja pistetään se tonne pukin konttiin sitten, että näinkin voi välillä käydä. Hei, jos sä oot nähnyt Us, niin sano, että onks tää parempi kuin se, mistä mä äsken, ei se varmaan ollut Tem, se toinen elokuva. Mä en sakeli näin niinku livenä, kun mä nyt yhdellä vedän purkkiin näitä jaksoja, niin ei nyt muista tässä hätää kaikkia nimiä, niin siis sä voit senkin kommentoida siihen, että mikä se oli. Mutta onko tämä parempi kuin se, vai onko tämä huonompi kuin se, mikä kannattaa, onko, eikö Jordan Peele tehnyt myös semmoisen UFO-filmi, mikä sekin kyllä kiinnostaisi jollain tasolla kyllä se. Tää humanoidin hommat kiinnostaa aina jossain tasolla, mutta joo. Tämmönen laadukas laatujoulupätkä sitten tällä kertaa, yes, no niin, kiitos että katsoit ja kiitos sinne Jyrille kotikatsomaan, joka lahjoitti näitä ja kiitos kaikille kanavan tilaajille ja ui jäseniä, supersäkki jäseniä ja tukia jäsenille sitten. Se on seuraava jakso, mikä tulee yllätys huomenna sitten, eli luukku numero 11, joo, sillä mennään huomenna ja nyt se on hyvää päivänjatkoa ja joulun odotusta Soronnoon.